No niin, se olisi Ämmär Juhi tässä päivää. Joo, toinen video tälle päivälle. Ai. Jos se ehtii. No niin, ja sitten vielä sen, mitä on tullut jo, niin kuin kaksi videota, missä minä olen ollut. Ämmär Zitalilta, tai no siis Zital B:ltä ja 2 minulta. Tämä on se toinen. No mutta siinähän näkyy itse Zital B. Moro. Ja hänkin aikoo juuri tehdä tuosta, mikä sen nimi oli sen? Pinden of Isaac. Niin siitä videon. Ja mitäs nyt? Aivan lonkero! Ja vittu, sä istut muu tavarat. Mitä niin? Laittaa sitä syllylle. Ei niitä. Ei se lennä ees. Pikkuauto. Kattokaa nyt. Kattokaa. Hieno pikkuauto. Nyen. No kumminkin. Niin joo. Muuten minun videossa käytte kattomassa, niin mä kuvasin tällä. Aivan. Ja tuo ei mikään tavallinen puhelin ole. Se on S. Oliko se 4? Ei, tämähän on ihan HP. Slate 6. Ei niin jo. No mutta. Ja muuten, kohta muuten tulee sitten videokin minun kanavalla, niin käykää katsoa. Nyt se saa P ja V-logi. Niin ja. No tässä sitä nyt. En minä tiedä mitä muuta tähän niinkö. Taas. Ja mä sanon ihan jutun. No. Paskanetti. No joo, täällä on kyllä tuolla koneella vähän paskanetti. Koska se ei ole täältä kotoisin. Minun netti on niin hienosti 4G, niin se ehdottaa alkoin toimintaa. Aivan. Ja ensi video saa huomenna. Mikäs päivä sillä on? Mikä päivä tän? Eikö huomenna on Monesko päivä huomenna on? Huomenna on 23. Huomenna on 23. monetta. Mitä? Onko huomenna mukaan lauantai? Eikö huomenna on 22? Eikö huomenna pitänyt sunnuntai? Huomenna on sunnuntai. 22. Me lähdetään silloin. Nyt on sunnuntai. Häh? Nyt on sunnuntai. Niin. Eikö nyt ole lauantai? Nyt on 22. päivä. No mutta. Kello on 29 yli 12. Niin, no niin. Eli huomenna 23. 23. monetta. 3. 215. Niin pitäisi syntyä. Vauva, joo. Syntyä vauva. Oikeesti vähän niinkö talon ympäriltä niin videoita ja sitten maanantaina saattaa. Painu helvetti! Siinä on pikku vauva. Kattokaa nyt sitä, kattokaa. Noniin. Ja maanantaina pitäisi syntyä mun isän luota. Pari videota. Ja kato, haluais Googlekin aueta. Woohoo! Oh yeah, sehän on ihme. Älä nettiin nopeudia. Häh? Älä nettiin nopeudia. Aivan! Niin, mutta se taisi olla siinä. Tykätkää, kommentoikaa ja tilatkaa kanavani. Se oli Ämmär Juhi tässä päivää ja Mistä sä tiedätkään munkin kanava sitten? aivan, se olisi moi.